Joo, tässä taas. No, kai luonnonsuojelijoille ja ilmastosta huolestuneille on hyviä uutisia. Kiina on luvannut tehdä ison muutoksen ilmastopolitiikassa, että se hiilineutraalisuus pyrkii 40 vuodessa, siis 2060 mennessä, ja päästöhuippu saavutetaan ennen vuotta 2030. Joo, no kaipa tämä on totta, koska Kiinan presidentti ja tuleva diktaattori sanoo niin sen. Sillähän on luvuttomat presidenttikaudet ja no, eihän se ikinä tule sieltä astumaan alas, jos se pystyy sieltä tekemään. Eli kai tässä nyt on jonkinlainen iso energiamuutos, poliittinenkin tapahtuma tapahtumassa Kiinassa. Tosin, niin kuin sanotaan, ei se sanonut, miten se tehdään sinänsä, ehkä ydinvoimaa tai muuta vastaavaa. Mutta kyllä se nyt vielä ainakin hemmetisti saastetta ja muuta tuottaa tässä vaiheessa. Kun Kiina aiheuttaa tällä hetkellä maailman suurimmat ilmastopäästöt. Vaikka, eli tämä tulee jatkumaan hemmetin pitkään sinänsä. Se, että kommunistinen puolue lupaa tällaisia asioita. Niin kuvittelisin, että tässä vaiheessa ihmiset tajuaa, että niin, tämä lupauksi ei nyt niihin hirmuisesti kannattaisi luottaa. Ja oikeasti, jos haluttaisiin nämä ilmastotavoitetta olla, niin kuin mä oon sanonut, mitä jos koitettaisiin siirtää ne tehtaat takaisin niin kuin länsimaihin, me niin kuin Eurooppaan, tai no, Trump on jo Amerikassa tekemässä sama, niin että saataisiin ne tänne, no, työntekijöille ehkä paremman ilmastolainsäädännön, ympäristölainsäädännön ja työntekijöiden suojelemisen takia, että ne olisi vähän paremmin tässä. Ehkä kallistus, mutta eikö tämä ole se ympäristön hyväksi, tämä olisi hyvä tehdä sinänsä. No, älä odota nyt mitään ihmeitä sinänsä. Ilmastonmuutostorjunta, mitä yleensä puhutaan, ne esittää sen teatterina ja ne pyrkii, että tämä on meille, täällä pelastetaan. Todellisuudessa ei kovin paljon tehdä. Niin kuin huomattiin niin kuin edellistä kerrasta, siinä oli laskuvirhekaupan meidänkin ilmastopaneelissa Suomessa. Joo, mikä yllätys sinänsä. Eli tämä tulee olemaan ongelmallista. Kiina ja no, se Kiinan kommunistinen puolue lupaili tällaisia. En hirmuisesti pistäisi tälle lupaukselle painoarvoa. Ellei käy oikeasti niin, että esimerkiksi Trump saa oikeasti niitä tehtaita palaamaan merkittävästä määrin takaisin Yhdysvaltoihin ja siellä ehkä paremmalle ympäristölainsäädännölle, toivon mukaan ainakin. Ja ehkä Eurooppakin alkaa tajuta, että niin, ehkä meidän kannattaisi tällaista tehdä. Tai sitten yksinkertaisesti tapahtuu sellainen, että velkatalous kaatuu omaan painoarvoonsa ja sitten ehkä kulutus vähän vähenisi. Se on itse asiassa pitää todennäköisimpänä vaihtoehtona, jos oikeasti haluaisi, että millä tavalla ilmastoa vähän pelastettaisiin. Tosin ei sekään auta merkittävästi. No, ainakin innostunut vastaanotto tuli tästä, että EU:sta hienosti sanotaan, että no, seuraava vuosi tulemaan ratkaiseva, että saadaanko Pariisin ilmastosopimuksen tavoitteet. Joo. Eli tässä on, no, ainakin, no, kai se EU esittää ainakin, että, vai en mä tiedä, ehkä se on oikeasti tämä komission puheenjohtaja Ursula von der Leyen on innostunut, mutta en mä nyt sen puheisiin niin hirmuisesti luottaisi sinänsä. Joo, no, sit on Intia, joka on nousemassa varmaan kohta Kiinan ohi suurimmaksi saastuttajaksi, että niin. Eli tämäkin on taas hieno lupaus, no, toteutuuko ne? Vähän suhtautuisin vähän epäluuloon. Tässä kaikki. Jatko.